Nämäpäs näyttää melkoisen mielenkiintoisille näin niin kuin päältä päin. Kyllä. Ajattelin kokeilla, että saako tällaisista einesburgereista pienellä tuunauksella edes syötäviä. Nämä on kyllä ihan niin kuin ilman mitään höysteitä aika mauttoman makuisia. Mutta jalluja nyt ei ole, ne on taas kerran loppu. Mutta on täällä nyt pientä tuninkia kumminkin. Ja ei kun makustelemaan. No, sen verran ehkä maku nyt on parempi, että nämä molemmat pystyy syömään kumminkin. Ei tarvitse roskikseen heittää. Ei ruokkaa kyllä muutenkaan roskikseen saa heitellä. Pilaantunutta ruokkaa saa, mutta muuten ei. Mitähän minä antaisin arvosanaksi pikkuisen tuunatuille Pirkan burgereille? Pistetään 2/5. 2/5. Ilman mitään virityksiä, niin kyllä se olisi 0/5. Joo, tämmönen pienoinen kokeilu tähän keskiviikkoon. 2/5. Pikkuisen tuunattuna. No. Meinaako siellä kanssatoverit vähän juttua heittää? Koirat haukkuu tuolla. Suhari heti on korvat hörönnä. Minäpäs nämä todellakin mielenkiintoisen näköiset viritykset nappailen tästä naamariin ja tällä lailla. Ulkona on erittäin hieno ilma. Ilma on kuin morsian. Pottukoiralle terveisiä sinne Iidensalmeen. Ja tälviisiin. Mutta ei tämän kummempaa tällä kertaa. Tämmönen pienoinen kokeilu tosissaan. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa keskiviikon jatkoa kaikille. Heipä hei!